Saila Kivelä ja Kari Hedberg. 2000-luvun Pro Animalia-palkinto, onneksi olkoon. Miten te teitte sen? Joo, julkaistiin kuvamateriaalia suomalaisilta sikatiloilta 2009. Ja sitten ilmeisesti onnistuttiin herättää sen verran keskustelua, että hukattiin tää Animalian palkinto. Joo, en mä tiedä, mitä me ollaan tehty ansatakseni mitään. Me tavallaan vaan oltiin tavallaan se kaksikko, joka antoi kasvot sille koko kohulle. Mutta kyllä sen kiitoksen ansaitsee ne lukemattomat tahot, jotka on ollut siellä meidän kanssa kameroiden kanssa. Ja joka on itse asiassa tehnyt paljon enemmänkin duunia kuin mitä me. Siellä on kymmeniä tyyppejä, jotka on lähes loppuvalmisen partaalla ollut tätä kaikkea tekemässä. Kiitos enemmänkin heille kuin meille. Kiitos teille hienosta työstä ja inspiraatiosta eläinten asian puolesta. Kiitos.